Kakkoseen, kakkoseen, kyrpää paineetaan, kyrpää paineetaan. Kakkoseen, kakkoseen, sinne ne perma lentää, sinne ne perma lentää. Kakkoseen, kakkoseen, nainen vaan kiljuu, nainen vaan kiljuu. Marko setä, Marko hetä, runkkaa tänään, runkkaa tänään. Ja päästään perman valloilleen. Ja päästään perman valloilleen. Pitkin seiniä tietysti, pitkiä seinää tietysti. Kaivakaa ne spermavarjot esiin. Tässä humuha saattaa nyt itse kuohua yli. Sperma. Ja kerrostaloihin täyttyy sillä. Ja jos ei teillä ole niitä varjoa, niin hitto se vaara. Et tulee paljon niitä. Markoserän. Junioreita. Et kannattaa olla varovainen ja kaivaa nyt se esiin, se suojus. Sitten ei tule ja kaikki on hyvin. Muista, kuohumisvaara on tänään. Tänään oli taas se sperman suihkutuksen aika. Taas seinä saa he suihku niin kuin joka viikko. Kunnolla tehkää tekin, saatana. Että seinä saa kunnon suihkun ja kukkaset. Kun juotte jotain esimerkiksi viinaa, niin runkakkaa samalla ja ruiskuttakaa ja juomassakaan spermaa. Ja maistakaa, nam nam, hieno makunautinto. Saatana, kun kyrpä seisoo nyt vähän jo. Tarvii vähän silitellä sitä, huomen sitten taas runkataan oikein kunnolla. Ja ruiskitaan seinät taas täyteen spermaa. Erittäin paljon ja... Sperman tuoksuinen isäntä on sellainen, mikä ruiskita spermaa pitkin. Sitä ei tiedä, vaikka tuli omille huulille, saatana, sitä spermaa. Tai lentäis suoraan suuhun. On se vaan vitullista lentää suoraan suuhun. Siinä on hyvä ilme sen jälkeen, saatana. Kannattaa laittaa joku maski siihen. Niin ainakaan lensis suuhun, saatana. Tänään päästetään sitten koko vittu valloilleen. Sitten nähdään, kenen oveen tai ikkunaan sen koputtaa. Mutta muistakaa ottaa valmiiksi esille he vitun lätkä. Ja muistakaa myös sitä spermaa ruiskia taas pitkin seiniä. Ja tapetteja. Oikein kunnolla. Siitä tulee sitten hieno värimaailma, kun ne sekoittaa ja tapettiin. Istuisi niin ihana maaliväri siitä spermasta. Marko Serän makunautinto, eli avaa tämän levyn, sitten runkkaas. Fiffeliis oikein kunnolla.
Sitten kun spermat tulee, niin laita se tuohon päälle, levität. Sitten tulee hieno makunautinto, kun maista sitä. Ja sitten toinen juttu, muistakaa nyt itse. Runkata oikein ahkerasti. Pitki verhoja ja housuja. Tällaiset ohjeet nyt Markus Herralta. Päästetään nyt ihan tänään vaan ihan vähintä vittuu sieltä irti ja... Sitten maistellaan, kun nuollaan sitä vittua, että... Löytyykö sieltä vielä spermaa? Nuollaan joka paikkaan maistetaan, löytyykö sellainen kohta, missä löytyisi vielä spermaa. Ja nautiskellaan. Namma nam. Tässä on se Markus Herän kuuluisa pornokaappi. Missä on pornoelokuvia. Millä taatusti sperma lentää pitkälle. Tarvisiko tänään taas suihkuttaa oikein kunnolla? Varoa vaan, ettei ikkunat tuu täyteitä spermaa, ettei naapurit nää vittu. Se olisi aika ikävää, saatana. Saatana, se kyrpä jo haluaa sitä vähän hellitää, vittu. No hellitää ihan vähän. Vittu, se nouhee pystöön, saatana, taas. Ei nyt enempää hellitä, ettei liikaa nousi. Tää kuuluu niihin kauniiseen hyviin olueisiin, mihin ei vittukaan lähde valloille, eikä kyrpä niinku ala niinku vuotamaan ja kaikkea tällä, eikä suosittele maistamaan. Rukkasiin, rukkasiin, kyrpää rukkasiin, katsoin naisten perseitä, perseitä, perseitä. Sperma lensi jonkun suuhun, vaan. Katselin, mitä se nainen siitä ajatteli vaan. Kun aloitat runkkaamiseen, katso vaikka ekin pornovideota. Kun kyrpä alkaa seistä, ota he kätteen ja ala runkkaamaan. Ensin hitaasti vähän nopeampaa. Ja sitä jatkat. Mutta muista se sitten, että kun permat tulee, niin sulla on vaikka käsi siinä valmiina alla, että se perma menee siihen, ettei telkkariruutu sotkeennu. Ja sitten kun se perma on tullut, nuole vaikka käreen puhtaa. Ei se ole yhtään oma, vaan joku väittää, niin nuoleen puhtaa ja vähellä suolasta. Ja sitten taas pyrpä alkaa seisoon, voit tehdä sama. Silloin se tuntuu hyvä paremmin, kun et ole kerran spermat tullut. Ihan kokonaan vaan pussit tyhjä ja hillain. Ne ei jäi mitään hampaakoloon. Olin ikkunalla, näytin naapuritärille pippeliä. Naapuritäti juosi vain karkuun, pippeliä vain näytin. Näytin, pippeliä vaan näytin. Olin ikkunalla, näytin naapurille pippeliä. We'll be right back.
Juu vittu. 0100, siellä on Alko. 0100, siellä on Hupsut. 0100, siellä on Alko. 0100, siellä on Hupsut. Olin ikkunalla. Näytin naapuritärille pippeliä. Naapuritäti juosti vain karkuun. Pippeliä vain näytin. 0100, siellä on Alko. 0100, siellä on Hupsut. 0100, siellä on Alko. Mä runkkasin koko yön. Kun lähden Alkoon, on mulla taskus mahtii pullollaan. Kun lähden Alkoon. Juu vittu. Ei nussia saa, ei runkata saa. Ei nussia saa, ei runkata saa. Juu vittu. Lutka, tykkäävät, hyrpästään ne tykkäävät. Lutkat, ruiskuttaa vaan spermaa. Ja nuoleva seinä puhtaa kivaa. Sai muuten aika nuorena ekan orgasmin. Olin kirjastossa lukemat kirjoissa. Ja lahinkohtas käsiasu pippeliin. Ja huomasin, että tuntuu hyvältä, no jatkoin. Siis mä yksin se orgasmi tuli ensin kissa pausuun. Joulupukki kyrvän kanssa matkaa jo käy. Kun joulupukilta kyrpää sain. Joulupukilta kyrpää sain. Kyrpää. Kyrpää tuntuu hyvältä. Perseeseen se työnsi. Hyvältä he tuntuu. La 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 la. Joulupukki. Moi joulupukki. Hyvä. Pelkkä joulu vaan. On vain kyrpiä täynnä. Kyrpiä täynnä se vaan on. Kyrve. Kyrve pestää permaa. Pitkin joulua. Jos joku suihin ottaa. Sperma on. Sperma lentää vaan. Pitkin seiniä. Joka puolella vaan on. Permaa. Aina vaan spermaa. Permaa lentää, olkoon se ruma tai kaunotaan.